No mutta hyvää huomenta. Se on Isopahkala Ilari tässä, morjesta. Aka Ritari. Sä oot löytänyt ties justiin meikäläisen kanavalle. Vai mitkä? Tältä kanavalta sä tulet löytämään kaikenlaista matkailuun liittyvää saipaa. Että minkälaista olla matkalla? Miten paljon sä tarvitset rahaa matkalla? Miten sä voit venyttää penniä matkalla? Ja sen lisäksi kaikenlaista settiä meikä omasta elämästä. Miten mulla menee täällä? Näet vähän paikkoja, missä meikä käy. Näet vähän juttuja, mitä meikä tekee. Ja miten meikä tinkii ylipäätänsä elämästä jatkuvasti, rahallisesti. Mutta silti, miten olla super onnellinen super vähällä? Lisäksi tälle kanavalle tulee kaikenlaisia meikän pohdintoja, kaikenlaisia hauskoja videoita. Ja ylipäätänsä aina kun mulla tulee joku idea mieleen, niin mä toteutan sen tälle kanavalle. Tosi nastaa, että säkin oot löytynyt ties tänne. Toivottavasti pidät materiaalista ja nähdään seuraavassakin videossa vielä. Eli jos sua kiinnostaa elämän leppoistaminen, maailmalla matkailu, niin sä oot löytänyt tien oikeaan paikkaan. Mä toivotan siis sinut oikein sydämellisesti tervetulleeksi minun kanavalle. Ja tervetuloa Ritarin matkaan. Pada!